Mä olin 50-vuotispäivänä Afrikan safarikiertueella ja sitten siellä kun meni, niin muovijätettä oli kuule, joka kylään kuule pensaat täynnä. Mä mietin, että tuolle pitäisi kyllä jotain tehdä, kun sitä oli aivan hirveästi sitä muovia. Me tutkitaan entsyymejä ja mikrobeita, jotka pystyisi hajottamaan muovia ja käyttää tätä muovijätettä tavallaan raaka-aineena jonkun uuden tekemiseen. Biotekninen muovin kierrätys tarkoittaa sitä, että tässä muovin kierrätyksessä on tämmöinen entsymaattinen vaihe, jolla tämä muovi hajotetaan pienempiin yksikköihin, esimerkiksi tämmöisiin monomeereiksi, joista voidaan sitten uudestaan polymerisoida uutta muovia tai sitten käyttää muuten tätä hajoamistuotetta jonkun muun tuotteen tekemiseen. Olemme löytäneet tähän mennessä mikrobeita, jotka pystyy hajottamaan tiettyjä muovilaatuja, kuten polyetyleeniä, joita on esimerkiksi muovipusseissa, tai sitten polypropyleeniä, joita on tämmöisissä ruokapakkauksissa. Kyllä se sellainen tunne oli, että MOT, mikä oikeaksi todistetaan, että tavallaan se hypoteesi siitä, että on olemassa mikrobeita. Ja sitten varsinkin, kun löydettiin ne entsyymit ja ensimmäisen kerran tuli tuloksia siitä, että niitä hajoamistuotteita näkyy, niin se oli tosi, tosi hyvä tilanne. Seuraavaksi parannamme tätä muovien esikäsittelymenetelmiä, joilla sitten tavallaan nämä entsyymit pääsee helpommin kiinni tähän muovimateriaaliin ja hajottamaan sitä nopeammin. Hitain askelin. Tämä on vähän niin kuin letkajenkkaita, kaksi askelta eteen ja yksi taaksepäin.